Hei kaikille, olen Sasu Leinonen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista samoin kuin Leena. Ja tähän alkuun esittelen teille lyhyesti uudet lukutaidot kehittämisohjelmaa ja sen sisältöjä. Eli tässä kehittämisohjelmassa on tarkoitus vahvistaa lasten ja nuorten tieto- ja viestintäteknologista osaamista, medialukutaitoa sekä ohjelmointiosaamista varhaiskasvatuksessa sekä esi- ja perusopetuksessa. Ohjelma on osa laajempaa opetus- ja kulttuuriministeriön oikeus oppia -kehittämisohjelmaa, jolla vahvistetaan kasvatuksen ja opetuksen laatua sekä tasa-arvoa hallitusohjelmaan sisältyvien linjausten mukaisesti. Ja tässä kehittämisohjelmassa opetushallitus vastaa tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen kokonaisuudesta ja sitten kansallinen audiovisuaalinen instituutti puolestaan vastaa medialukutaidon sekä ohjelmointiosaamisen kokonaisuuksista. Sitten kehittämisohjelman tuotoksia ja toimenpiteitä. Ohjelmassa on luotu tämmöiset osaamisen kuvaukset, jotka on tehty jokaisen osakokonaisuuteen, eli TVT-osaamiseen, medialukutaitoon sekä ohjelmointiosaamiseen. Ja nämä osaamisen kuvaukset kertovat, mitä esimerkiksi oppilaan tulee osata tietyllä vuosilokkokokonaisuudessa näissä kokonaisuuksissa ja varhaiskasvatuksessa, mitä on hyvä pedagoginen toiminta sen ikäisten lasten kanssa. Ja kuvauksista julkaistiin tuo versio 1 vuosi sitten keväällä. Nyt niitä päivitetään palautteen perusteella ja kuvausten versio 2 julkaistaan sitten kesäkuussa 2022. Muuta tukea, mitä tässä ohjelmassa on, niin olemme tuottaneet esimerkkisisältöä ja muita tukimateriaaleja, muun muassa tämmöisiä oppaita medialukutaidosta ja ohjelmointiosaamisesta, jossa käydään läpi näitä osaamisen kuvauksia ja myöskin annetaan hieman niin kuin käytännön esimerkkejä, miten niitä voidaan toteuttaa opetuksessa ja kasvatuksessa. Myöskin paljon muuta tukimateriaalia, joita löytyy tuolla meidän verkkosivuilla esimerkiksi. Lisäksi tuomme paikallisia kehittämishankkeita, joita on 46 eri kunnassa, ja siellä päivitetään näitä kuntakohtaisia digisuunnitelmia muun muassa, ja otetaan käyttöön näitä osaamisen kuvauksia. Lisäksi annamme myös muuta koulutuksellista tukea näihin aiheisiin liittyen. Ja nämä osaamisen kuvaukset ovat tukimateriaali pedagogisen toiminnan suunnitteluun, toteutukseen ja arviointiin sekä paikallisten suunnitelmien kehittämiseen. Ja niiden tarkoitus on konkretisoida varhaiskasvatussuunnitelman sekä esi- ja perusopetuksen opetussuunnitelmien perusteita. Kuvaukset ilmaisevat, millainen pedagoginen toiminta edistää taitoja varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa sekä mitä oppilaiden tulisi osata vuosiluokilla 1-2, 3-6 sekä 7-9. Ja kuvaukset luovat tämmöisen jatkumon varhaiskasvatuksesta esi- ja perusopetukseen päättymisen saakka, eli tämmöinen vähitellen kehittyvä ja kumuloituva osaamisen polku. Ja tässä linkki uudet lukutaidot verkkosivuille, jossa löytyy myös tämä tilaisuuden linkit tuolta ajankohtaisesta kohdasta. Lisäksi siellä on jokaiselle osakokonaisuudelle oma sivuunsa, josta löytyy myös nämä osaamisen kuvaukset vuosiluokittain. Ja lisäksi löytyy paljon erilaista tukimateriaalia tuolla tuki- ja julkaisut -välilehdeltä. Kannattaa siellä käydä katsomassa, jos tämä ohjelma ei ole ennestään tuttu, niin sieltä löytyy tietoa suuri määrä. Sitten haluan vielä näyttää tämmöisen www.aoe.fi-sivun, joka on avointen oppimateriaalien kirjasto, missä tulee vapaasti käyttöön saatavia oppimateriaaleja, koulutusesimerkkejä myös näissä uudet lukutaidot kehittämisohjelmassa mukana olevien hankekuntien materiaaleja tulee tänne käyttöön kaikille vapaasti jaettavaksi. Eli siellä kannattaa katsoa, sieltä löytyy ihan käytännönläheisiä esimerkkejä kaikenlaista eri osakokonaisuuksien sisällöistä. Tässä vielä kehittämisohjelman yhteystiedot, eli sekä kansallisen audiovisuaalisen instituutin että opetushallituksen puolelta löytyy osaajia tähän, joihin voi ottaa yhteyttä näihin aiheisiin liittyen, mikäli tulee kysyttävää tai muuta kysymyksiä
kerrottavaa, niin sinne vain yhteyttä vapaasti.